Mä oon Petelmäen Lauri, Alajärven helluntaiseurakunnan nuorisopastori, ja mä haluan vähän jakaa teille mun elämän storia. Mun lapsuus oli semmonen tosi tasapainoinen, ja mulla on tosi hyvät vanhemmat, ja saan tosi niinku hyvän lapsuuden, hyvän kodin, missä kasvaa. Olin vuosi 2007, ja mä täytin 19 vuotta. Olin niin aikoihin hirveän kyllästynyt kaikkeen semmoiseen piletykseen ja oli jo useita vuosia viikonloput mennyt juhlisen merkeissä. Se ei oikein enää antanut mitään. Samoin aikoihin mulle myös heräsi semmoiset kysymykset mieleen, että onko mun elämällä mitään tarkoitusta? Onko tässä elämässä mitään pointtia? Mä elän tän elämää ja teen töitä ja sitten kuolen pois. Tuli samana vuonna mun valmistujaisjuhla. Ja niihin mun juhliin tuli sen aikainen Senior Helluntaiseurakunnan nuorisopastori Asko Alilöytty, eli APA. Ja mä ihmettelin vähän sitä, että mitä APA tekee siellä mun juhlissa. Mun vanhemmat oli Senior Helluntaiseurakunnan aktiivijäseniä. Mä itse ollut käynyt nämä vuosia seurakunnassa. Joka kerta kun mä näin kuitenkin APAa jossakin kaupungilla tai muualla, niin se aina jakso pyytää mua mukaan nuorten iltoihin. Ja mä en koskaan mennyt. Nyt APA oli tuolla mun valmistujaisjuhlissa ja sanoi, että hän on tehnyt laulun, jonka hän haluaisi soittaa mulle. No, APA otti kitaran käteen ja lähti soittamaan sitä laulua. Ja siinä samassa rupesin miettimään sitä, että laulun sanat puhuu justiin niihin kysymyksiin, mitä mulla se hetki tässä elämässä oli. Kertoi siitä, kuinka tässä maailmassa voi olla tarkoitus, kuinka Jumalalla on meille kaikille varattuna tarkoitus, kuinka me ollaan kaikki tässä maailmassa Jumalan tarkoitusta varten. Meni joku kuukausi toisen tapauksesta taas eteenpäin. Ja me oltiin meidän perheen mökillä virroilla. Jossain vaiheessa siinä sitten juhannuksen aikana mun sisko ja sen mies ja mun velit halusi lähteä Keuruulle isolle kirjalle juhannuskonferenssiin. Jotenkin ne sai houkuteltua mut mukaan sinne. Siinä iltana oli tuossa juhannuskonferenssissa nuorten tilaisuus ja kaikki muut halus mennä sinne, enkä mä tietenkään vastaan pistänyt. Oli vähän sellainen kylmä ilma ja mä sanoin kaikille muille, että menkää se edeltä, jos sinne teltaa. Että mä käyn oikeasti autolta vaan oman takkini. Mä tein näin ja saavuin sitten sinne teltalle ja siinä oli järjestysmiehiä siinä ovella ja ne sanoi, että ette pääse enää sisälle, että kaikki paikat on varattu. Ja mä sanoin, että ei, että mulle pidetään siellä kyllä paikkaa. Siellä on kavereita, jotka pitää mulle paikkaa. No, ne vaan toisti, että et sä voi mennä sinne sisälle, että kaikki paikat on varattu. Ja mä ajattelin, että just niin tällaisia kaikki uskovaiset on. Että aina sanotaan, seurakuntaan on kaikille vapaa pääsy ja ovet on aina auki. Sitten kerrankin pois menossa, niin joo, että voi tulla tänne sisään. Tilaisuus oli ohitten, niin lähdettiin ajamaan mökille päin, mutta lähdettiin, että pysähdytään vielä grillille matkan varrella. Sinne grillillä odoteltiin, että saadaan tilaukset. Niin siihen tuli pari kumalaista miestä, jotka alkoi haastaa riitaa. Mä mietin siinä, että kuinkahan tässä käy. Olin tottunut, että tällaisessa tilanteessa usein joutuu tappelemaan. Mun edes mennyt siskon mies rupesi siinä kertomaan näille kavereille Jeesuksesta ja kertoi, että kun Jeesus oli kuollut meidänkin syntien tähden ristillä,
rakasti niitä ja halusi pelastaa nekin. Nämä kaverit rupes kuuntelemaan tarkasti ja rauhoittui siitä sitten. Mä puhuttelin se, että kun joku seisoo rohkeasti sen takana, mihinkä uskoo. Siinä hetkessä mä näin sitä, minkälainen voima evankeliumissa on. No me jatkettiin matkaa siitä sitten mökille. Ja siinä iltana omassa huoneessa mä päätin, että mä annan mun elämän Jeesukselle. Jos sanoa oikeastaan, että mä aloin pikkuhiljaa kiinnostumaan Jumalasta. Ja yhtäkkiä mä huomasin, että mä oonkin elämässä suhteessa Jumalan kanssa. Mun päätöksenkään jälkeen niin kaikki tavat ei heti muuttunut. Mutta se on lohdullista tietää, että kun on sitoutunut seuraamaan Jeesusta, niin Jumala kyllä armossaan kasvattaa meitä ja vie meitä eteenpäin. Jumala kutsuu jokaista ihmistä. Jumala on kiinnostunut niistä kysymyksistä, mitä sulla sun elämässä on. Ja Jumala haluaa vastata niihin kysymyksiin.